Muistanko? Matka. Ollaan täällä pelaamassa yliopistoa. Mannoiden tietysti näin paljon tässä muotoja ja nyt on jonkin poikkumaa. Ja sitten mä oon jo löytänyt tuolta noin kaksi lintuja ja yksi jäljellä. Ja yhdet oli tuolla. Ja sitten ne lensi pois. Ja sitten käyn katsoa sinne tuolla. Ja siellä on kaksi tommoa. Ja siellä on yksi tommoinen. Sitten mä yritän hypätä tosta tuonne. Sitten tulee niin tyhjä. Mä oon vihollisiin. Sitten mä räjähdän sen. Sitten kun se laskeutuu, niin pum pum pum. Rokoa pum pum. Haak. Haak. Ting. Tänne. Onks tää missään lapia? Täällä pitäis olla lapia. Täällä tarvitaan. Sitten tässä mä menen tonne takaisin. Ja mä tiedän jo minkä näköistä siellä on, mutta siellä täytyy koivoa. Niin mä tulin hakemaan tänne lapioon. Ja sitten mun täytyy vielä lähteä tästä ja nyt mä pääsin tänne nyt jo. Tuo lapio tuot siellä se poistuu. Niin mun. Nyt mä kaivoin tuon tosta ja no, täällä on ihan tylsää. Mä voin löytää täällä sellaisia juttuja, mitä täytyy kaivoa. Täytyy olla se lapio mukana täällä. Sitten kun mulla on mutta sitten mennään tänne ja hypätään ja
sitten otetaan tosta kiinni. Ja sitten tiputaan vielä tuossa lopussa. Ja otetaan nämä tosta. Tää on vähän niinku starpettaja, mutta aina oikein. Ja sitten mennään nyt tämän sitten samaa juttua. Ja sitten ei päästä ja sitten bling! Taistelemaan vaan. Oho, hyvä. Rahaa tuli lisää. Aika paljon. Mä kuulen tästä eteenpäin. Veikkaan. Joo. Tunne. Kuulin jonkin näin, että tuolla oli vielä. Nyt tuohon lukee vielä. Is it ambush? That's good. Mut, ja sitten me päästiin tästä eteenpäin vähän ja päästään eteenpäin ja sillä sipulia. Nyt tuo tulee toi pohjiksi, ihme pohjiksi. Mitä sitten? No ei mene rikki pahus.
aika pitkä pätkä, että kohta otetaan seuraava pätkä, se olisi